Hei, tolo, hei, anna paista mun lompakko. Kuule, kyllä mä voin sulle 10 maksaa, mutta vaan sillä ehdolla, ettei mun nimeni näe missä Ilkka Taipaleen kavereiden listalla. Kuule, tolo, ei sulla olisi antaa mulle 10 markkaa lainaa, kato, kun mulla ei joku näitä helvetin lounasseteleitä vaan. Ei mulla ole pientä, kun mä kävin tänä aamuna sun firman kassan kautta hakemassa mun viikkorahan, niin mä saan vaan täysiä tonneja. Kysy Timolta, silloin on ollut just tilipäivä. No kun